Tervetuloa kestävien energiaratkaisuiden pariin. Tässä videossa käydään lyhyesti läpi aurinkolämpöjärjestelmiin kuuluvia komponentteja ja niiden merkitystä osana järjestelmää. Näiden komponenttien tarkastelussa keskitytään nimenomaan pientalokokoluokan aurinkolämpöjärjestelmiin. Pääkomponentteina järjestelmässä ovat keräimet, pumppuryhmä eri osineen, varaajan alaosassa oleva aurinkokierukka sekä säädin, jolla pumppua ohjataan. Muina tärkeinä osina on ilmanpoistolaitteet, paisuntasäiliö, varoventtiili sekä keräimen ja varaajan lämpötilaanturit. Aurinkolämpöjärjestelmä lisää vain muutamia putkia lämmitysjärjestelmään. Kuvassa näkyy olemassa olevan lämmitysjärjestelmän lämmityskattilan putkisto, käyttövesiputkisto, lämmitysvesiputkisto sekä varaaja. Varaajan alaosaan on kytketty aurinkokierukka, jolla varaajan alaosan viileää vettä lämmitetään aurinkolämmön avulla. Lisäksi tarvitaan läpivienti katolle, jotta keräimiltä tuleva putkitus saadaan tuotua pumppuyksiköllä. Pumppuyksikkö ei vaadi suurta tilaa ja siihen on integroitu myös ohjausyksikkö. Suomessa järjestelmä täytyy suojata jäätymistä vastaan. Yleensä käytetään jäätymisen estoaineen ja veden seosta, eli vettä ja noin 40-50% glykolia. Tulee huomioida, että valitun pakkasnesteen pitää olla ympäristöystävällistä. Aurinkolämpöjärjestelmissä käytetään yleensä propyleeniglykolia, esim. Tyfocor L. Kuvassa on esitetty Tyfocor L:n tilavuusriippuvainen ominaislämpökapasiteetti. Siitä voimme havaita, että glykolilla on pienempi lämpökapasiteetti kuin vedellä. Tällä on vaikutusta järjestelmän energialaskentaan. Esimerkiksi, jos käytetään 45% glykoliseosta ja energiamittari on asetettu laskemaan vettä, mittari näyttää noin 10% liian suurta tuottoa. Liian suuri glykolipitoisuus tekee nesteestä jähmeän ja pudottaa lämmönsiirtokapasiteettia. Vastaavasti liian pieni pitoisuus ei suojaa tarpeeksi jäätymiseltä. Pitoisuuden mittaamiseen on saatavilla omia ominaispainomittareita. Aurinkoneste sisältää inhibiittoreita, jotka vähentävät korroosiota. Aurinkolämpöjärjestelmän usein toistuva kiehuminen tuhoaa nämä inhibiittorit ja neste mustuu ja aurinkonesteen ominaisuudet heikkenevät. Neste on tahmeaa, hivenen siirappimaista ja myrkytöntä. Aurinkoneste sotkee paikat, joten varovaista käsittelyä suositellaan. Aurinkolämpöjärjestelmään liittyy myös putkituksia keräjiltä pumpulle ja pumpulta varaajalle. Putkilinja koostuu usein kupariputkista, erityyppisistä liittimistä, kuten juotusliittimistä, puristusliittimistä tai puserusliitoksista sekä muista komponenteista. Yleensä putkilinja pumppuyksiköltä varaajalle tehdään kupariputkesta. Pientalojärjestelmissä kupariputkien halkaisijat vaihtelevat yleensä 15 ja 22 millin välillä. Putkilinja keräimeltä pumpulle rakennetaan aina metallista, joko kuparista tai hyvin usein RST-haitariputkesta. Isoissa järjestelmissä käytetään myös terästä. Muoviputka ei voida käyttää, koska se ei kestä järjestelmän korkeita lämpötiloja. Lämpöhäviöiden minimoimiseksi on erittäin tärkeää eristää putket hyvin. Eristemateriaalin valinnassa tulee huomioida, että sen on kestettävä yli 160 asteen lämpötiloja. Esimerkiksi mineraali- ja lasivillakouruesteet sekä EPDM-pohjaiset eristeet, kuten Aeroflex SSH tai Arvoflex HT, soveltuvat hyvin putkilinjan eristämiseen.
Ulkokäytössä eristeen pitäisi olla säteilykestävää ja suositeltavaa on, että se pinnoitetaan, koska muuten esimerkiksi linnut saattavat nokkia eristettä. Ilmakellon tehtävänä on päästää ilma ulos putkistosta. Jos järjestelmiä ja ilmataskuja, nesteen virtausominaisuudet heikkenevät merkittävästi. Ilmakello tulee asentaa putkiston korkeimpaan kohtaan. Korkein kohta on useimmiten keräinten läheisyydessä ja ilmakello sijoitetaan viimeisen keräimen menoputkeen. Paisuntaastian tehtävänä on tasata painetta lämpötilan vaihdellessa. Kalvopaisuntaastiassa säiliön sisällä on kalvo, jonka toiselle puolelle laitetaan esimerkiksi paineilmaa tai typpikaasua ja toiselle puolelle tulee verkoston paine. Kalvo liikkuu säiliössä ja pyrkii pitämään verkoston painetta yllä. Omakotitalokokoluokan keräinpaketeissa paisuntaastia kuuluu yleensä pakettiin ja se on mitoitettu järjestelmän toimittajan puolesta. Paisuntaastian sijoituksessa on tärkeää, että se asetetaan paluupuolelle, eli niin sanotulle kylmälle puolelle. Paisuntaastian ja keräimen väliin ei saa asentaa venttiilejä, poislukien kuvassa näkyvä venttiili 13, jonka käyttöön vaaditaan työkaluja. Jos etäisyys paisuntasäiliön ja keräimen välillä on lyhyt ja järjestelmä on suuri, voidaan käyttää tyhjää etusäiliötä, jolla suojataan kalvopaisuntaastiaa lämmöltä. Järjestelmään kuuluu keskeisenä osana pumppuryhmä sekä ohjain. Pumppuryhmä on yleensä kompakti kokonaisuus. Siihen kuuluu pumppu, lämmöneristeet, lämpömittarit, suuntaventtiili, virtausmittari, varoventtiili, painemittari, täyttöryhmä, ohjausyksikkö sekä lämpöanturit. Näin kaikki oleellinen löytyy yhdestä ja samasta kokonaisuudesta. Rotametrin tarkoituksena on näyttää järjestelmän virtausnopeus karkeasti. Tällä voidaan varmistaa nesteen liikkuminen järjestelmässä. Rotametri toimii niin, että nestevirta nostaa painoa ylöspäin lasikartiossa ja lukema on luettavissa lasin kyljessä olevasta asteikosta. Ilmakellon lisäksi järjestelmään kuuluu myös ilman poistin, joka on usein osana pumppuryhmää. Tällä saadaan ilma pois aurinkolämpöjärjestelmän kuumalta puolelta. Ilma päästetään pois avaamalla ruuvi. Takaiskuventtiili päästää virtauksen vain yhteen suuntaan järjestelmässä. Sen tehtävänä on estää lämpötilan aiheuttama vapaakierto ja varaajan purkautuminen, eli tilanne, jossa esimerkiksi yöaikaan varaajan lämmintä vettä kulkeutuisi katolla oleviin keräimiin, jossa vesi viilenee ja viilentää samalla myös varaajaa ja hukkaa näin ollen energiaa. Pienissä järjestelmissä takaiskuventtiili on yleensä integroitu pumppuryhmään. Tämän lisäksi järjestelmästä löytyy varoventtiili, joka on jousikuormitteinen ja se suojelee putkistoa ylipaineelta. Aurinkojärjestelmissä venttiilin asetusarvoksi on asetettu yleensä 6 baaria. Ja näin lisäksi pumppuryhmästä löytyy hyvin usein myös täyttö- ja huuhteluryhmä, jolla järjestelmään voidaan lisätä aurinkonestettä. Kolmitieventtiiliä voidaan käyttää sekoittamaan esimerkiksi viileämpää vettä lämpimään, jolloin saadaan halutun lämpöistä vettä, tai vastaavasti ohjaamaan järjestelmän lämpöä tilanteen mukaan haluttuun kohteeseen. Näitä käytetään yleensä suuremmissa tai monimutkaisemmissa aurinkolämpöjärjestelmissä. Aurinkojärjestelmien pumput ovat omakotitalojärjestelmissä melko pieniä, hyvin usein alle 50 wattia. Muutaman keräimen järjestelmässä pumpun teho on yleensä noin 15-30 wattin luokkaa, joten sen energiakulutus ei ole merkittävän suuri. Pumppua ohjataan ohjausyksiköllä ja pumpun teho voi olla inverterisäädöllä tai vanhoissa malleissa valintakytkimellä valittavissa.
Inverterisäätöinen pumppu lisää nopeutta keräimen ja varaajan välisen lämpötilojen kasvaessa. Inverterisäätöiset pumput ovat olleet pakollisia 1.8.2015 alkaen. Valintakytkimellä varustettu pumpussa pumppu toimii on-off-periaatteella ja kytkimestä valitaan haluttu teho asennuksen yhteydessä. Lämmönsiirtokierukka on järjestelmän keskeinen komponentti. Se sijoitetaan varaajan alaosaan, jossa se luovuttaa auringon energian varaajan nesteeseen. Varaajan alaosassa on viileää vettä, jolloin aurinkoenergian hyödyntäminen on tehokasta. Lämmönsiirtokierukka on yleensä joko kampakuparikierukka tai sileäputkikierukka, ja näistä kahdesta kampakuparikierukalla on enemmän lämmönluovutuspinta-alaa. Kierukan pinta-ala on yleensä noin neljäs tai viidesosa asennetusta keräinpinta-alasta. Levylämmönsiirrintä käytetään yleensä suuremmissa aurinkolämpöjärjestelmissä, kun kierukka olisi liian suuri tai varaajassa ei ole paikkaa kierukalle. Levylämmönsiirtimessä kaksi virtausta on erotettu toisistaan metallilevyillä ja vain lämpö näiden välillä siirtyy. Nämä ovat erittäin tehokkaita ja kompakteja lämmönsiirtimiä. Varaajat ovat keskeinen osa toimivaa aurinkolämpöjärjestelmää. Varaajia tarvitaan, jotta aurinkoenergian tuotettu lämpö voidaan varastoida ja käyttää tarpeen mukaan. Pientalokokoluokassa käytetään yleensä käyttövesivaraajaa tai energiavaraajaa. Käyttövesivaraajassa aurinkolämpöä käytetään pelkästään lämpimän käyttöveden tuottamiseen. Silloin kun aurinkolämpö ei ole saatavilla, päälämmitysjärjestelmä hoitaa veden lämmityksen. Esimerkkinä voidaan käyttää käyttövesivaraajaa, johon on kytketty sähkövastukset, joilla hoidetaan veden esi- ja jälkilämmitys. Energiavaraajassa koko varaajatilavuus täytetään lämmitysvedellä ja lämmin käyttövesi otetaan varaajan yläosasta. Varaajan alaosassa on kierukka aurinkolämpöä varten. Aurinkoenergialla tuotettua lämpöä hyödynnetään sekä käyttöveden että talon lämmitykseen. Varaajan lämpötilaanturin sijoitus vaikuttaa merkittävästi järjestelmän oikeaoppiseen toimintaan. Paras paikka varaajan lämpötilaanturille on 1/3 paluliitännän yläpuolella. Jos anturi on kierukan alapuolella, voi varaaja ylikuumentua tai lämpöä voidaan pahimmassa tapauksessa pumpata katolle. Vastaavasti, jos anturi on kierukan yläpuolella, aurinkojärjestelmä pysähtyy ennen kuin varaaja on täynnä. Eli on oleellista, että lämpöanturi mittaa olosuhteita oikeassa kohtaa varaajaa. Järjestelmän energiamittaus on oleellinen osa järjestelmän toiminnan seurantaa. Tällä saadaan selvitettyä, toimiiko järjestelmä oikein ja paljonko se tuottaa energiaa vuositasolla. Energiamittari laskee keräimestä saatavan ja varaajan taltioidun energian. Energia lasketaan meno- ja paluputken lämpötilaerosta, virtausmäärästä ja eri pakkasnesteseosten ominaislämmöstä. Hyvin usein kuluttajat miettivät, että mikä keräin tulee valita, jotta se olisi mahdollisimman laadukas ja tuottaisi hyvin energiaa. Solar Keymark on eurooppalainen sertifiointimerkintä laadukkaille keräimille. Sen tarkoituksena on helpottaa laadukkaiden tuotteiden löytämistä useiden eri vaihtoehtojen joukosta, ja luonnollisesti se myös edistää ja ylläpitää keräinten korkeita laatuvaatimuksia. Kuluttajalle se tarjoaa kattavat tiedot keräimen eri ominaisuuksista ja toiminnasta eri olosuhteissa. Ja tämä sertifikaatti takaa, että keräin on testattu EN12975 normin mukaisesti. Akkreditoitua tutkimuslaboratoriota testaavat näitä keräimiä, ja alta löytyy listaus 8 tahosta ympäri Eurooppaa, jotka voivat tämän Solar Keymark-merkinnän tuotteelle
myöntää. Eli kun hankintaa tehdään, niin pyritään valitsemaan tuotteet, joissa tämä merkintä löytyy, ja näin ollen voidaan varmistaa, että järjestelmä on laadukas ja kuluttajan kannalta hyvä vaihtoehto. Tähän loppuun kiitokset mielenkiinnosta sekä kiitokset yhteistyökumppaneille, jotka olivat mukana tuottamassa sisältöä tähän videoon.